20. Kymppi. Kolme, oikee täys miinus 4. Lyhyt vasen 2, oikee tosi hidas. 6. Vasen loiva jatkuu 3. Lyhyt vasen 4. Lyhyt oikee eri 3. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen 3. Lyhyt vasen täys miinus 6. Huomio. Lyhyt vasen helppo 4. Vasen tosi hidas. 3. Pirun pitkä oikee loiva 3. Rytky oikee tosi hidas. 3 vasen K ja pitkä oikee täys miinus 4. Lyhyt vasen ja oikee M pidä 3 vasen K. Ja oikee loiva 6. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen 2 oikee helppo ja vasen eri 3. Lyhyt oikee ja pitkä vasen M pidä ja oikee K ja vasen nopea pidä 1. Pitkä oikee nopea ahdas. 4. Vasen K jatkuu 3. Vasen nopea plus. Ja lyhyt oikee 5. Vasen nopea. Ja oikee M ahdas. 3. Lyhyt oikee eri jatkuu oikee loiva 41. Lyhyt vasen 1 oikee nopea plus. Pidä ja vasen K. Ja oikee M 6. Vasen nopea plus ahdas jatkuu 2. Lyhyt vasen ja oikee K ja lyhyt vasen 3. Lyhyt vasen ja oikee M5. Lyhyt oikee helppo ja lyhyt vasen täys miinus 6. Vasen M kirraa lopussa 3. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen 3. Lyhyt oikee 1 vasen K. 5. Oikee K ahdas ja vasen M. Ja oikee M2. Lyhyt vasen ja oikee K. 2 vasen hidas. 2. Lyhyt oikee täys miinus. 5. Oikee M loiva alku pidä ja vasen K. Heti oikee nopea plus. 2. Oikee nopea plus ja pitkä vasen loiva 6. Vasen nopea pidä ja oikee nopea plus. Ahdas aukee. 8. Lyhyt vasen loiva jatkuu 3. Vasen K pitkä aukee. Ja lyhyt oikee 4. Lyhyt oikee M älä. Ja vasen loiva 2. Oikee nopea plus ahdas. Ja vasen M. Ja pirun pitkä oikee loiva kirraa lopussa 4. Vasen M. 6. Oikee nopea ahdas jatkuu. Lyhyt oikee 1. Vasen hidas. 2. Pitkä oikee hidas. Ja vasen hidas. 3. Pitkä oikee hidas. 2. Pitkä vasen hidas aukee pitkä. Ja lyhyt oikee 4. Lyhyt oikee pidä. Ja vasen pitkä M pidä. Ja oikee loiva pitkä. 5. Oikee tosi hidas. 3. Pitkä vasen M 3. Oikee K pidä 2. Vasen tosi hidas. 5. Vasen M 3. Oikee M jatkuu 3. Oikee K pitkä. Ja vasen M 2. Oikee tosi hidas.
jatkuu oikee helppo. 2, pitkä vasen K, jatkuu pitkä vasen eri. 3, lyhyt oikee 9, oikee M aukee. 7, liukas huomio, lyhyt vasen ja oikee M yli, heti vasen nopea ahdas. Ja lyhyt oikee helppo. 4, lyhyt oikee eri ja vasen K. Ja oikee eri. 2, vasen nopee. Ja lyhyt oikee 2, oikee nopea miinus muista. Jatkuu. Oikee eri 9. Vasen helppo ja lyhyt oikee helppo. 2, vasen loiva yli 6. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen huomio, pitkä oikee eri kirraa lopussa soraa. 2, vasen nopee. 4, vasen M yli 1, vasen nopee plus. Ja pitkä oikee K kirraa lopussa 1, vasen nopee plus. 3, lyhyt oikee eri ja lyhyt vasen ja oikee loiva 2. Lyhyt vasen loiva 3, vasen nopee. Ja oikee loiva 3. Vasen M sumppu ja lyhyt oikee helppo 7. Oikee M. Ja huomio, lyhyt vasen, jatkuu nyppy vasen nopee, tosi ahdas 3. Nyppy vasen nopee plus, soraa 3, oikee tosi hidas. Siellä auto tarkkana. 3, oikein hidas tässä. Vasen K alas 9, pitkä oikein hidas tarkasti. Silta 3. Lyhyt oikein loiva pidä ja vasen nopee. 3. Lyhyt oikein 2, vasen loiva 51. Rytky vasen M jatkuu 2. Lyhyt vasen loiva. Ja oikee helppo 5. Pitkä vasen nopee plus pidä. 1, oikee nopee ahdas. 2, oikee nopee 2. Vasen nopee. Ja oikee M ja pitkä vasen nopee plus pidä. Ja oikee K rytkyt 3. Vasen täys miinus ja pirun pitkä oikee eri rytkyt 1. Pitkä vasen nopee pidä. Ja oikee nopea plus. Ja vasen loiva 1, pitkä vasen K. 3. Oikee M6. Rytky 1, oikee K ahdas 2. Lyhyt vasen loiva. Ja 3, oikee M pidä, 1 vasen nopea plus. 6. Oikee. Toistan, oikee hidas reikä ja liukas. 3. Vasen nopee. Ja lyhyt oikee 3. Lyhyt vasen 4, oikee nopea miinus. Älä. Voi olla liukas. 4. Oikee eri pidä 2, vasen tosi hidas ja ylös 6. Oikee helppo 8. Pitkä vasen M loiva alku ja oikee loiva 4. Pikku nyppy vasen M ahdas 2, vasen M yli 2. Lyhyt oikee loiva ja vasen loiva 8. Oikee nopea plus. Ja pikku nyppy vasen loiva yli jatkuu vasen eri 4. Oikee täys yli 5, lyhyt oikee 4, oikee K pidä 2, vasen nopea plus. Ja pikku nyppy vasen helppo 2, oikee M yli 3. Vasen K ja lyhyt oikee helppo 3, vasen nopea 5. Oikee K pidä ja vasen nopea miinus. Ja lyhyt oikee loiva 1, oikee tosi hidas. Toistan, oikee tosi hidas. 3, lyhyt oikee ja vasen K. 5, varo mutaa. Oikee K pidä ja vasen tosi hidas. 2.
vasen loiva jatkuu 3. Vasen nopea plus pidä ja oikee nopea plus 6. Lyhyt vasen ja oikee nopea plus jatkuu 4. Oikee K 3. Vasen K 3. Vasen hidas 2. Oikee K. Ja vasen eri 1. Apex oikee tosi hidas. 6. Vasen hidas. Ja oikee täys 4. Pitkä oikee eri pomppii yli 6. Vasen M 7. Vasen ja pitkä oikee nopea plus jatkuu 1 oikee taka. Liukas. Ja vasen hidas, tosi hidas 2. Vasen eri ja lyhyt oikee helppo 5. Vasen täys miinus 7. Lyhyt vasen loiva huomio 7. Lyhyt oikee ja vasen taka apeksi. Viis oikee eri ja vasen täys 8. Lyhyt vasen 4 oikee pidä ja lyhyt vasen helppo 5. Lyhyt oikee 2. Oikee taka. Es! Fuck. Tuli ihan hyvin. Onneksi olkoon ekasta assukisasta. Kiitos. 11-13, 5 kovempaa mitä edellisen. Silti tuli paremmin. Joo. Ihan hyvin tuli kyllä mun Joo, alku oli liukas. Oli joo.